Huomenta kaikille täältä Ninjalandiasta. Gale on Ninjalandiassa. Tosi jaana Ninjalandiassa. Oho, sepä oli hauska juttu. ASMR. Ninja Gale. Vaildi. No. Oho. Perusvoitto on jo 100x. Päästäänkö karkkaan vielä? Tiedättekö, trollasko tämä? Ei yhtään voittoa. Tuleeko sitä? No on se nyt karka, mutta... Veikkaanpa, että karka kyllä ei maksa mitään. Sillä on niin perusvoitto jo hyvä, että... Joo. No onhan tää nyt ihan semmonen ok. Ok karka kumminkin. Jumaleishen! Otetaan vastaan, otetaan. Ehdottomasti. Sehän yllätti. Minä olen sanonut sitä, että karka osaa. Se joskus on vähän semmoinen, että aluksi, että imeksi fyrkkaa ja imuroi. Ja sitten täräyttää, yllättää. Aika ajoin pelailen 3/5, ehkä jopa 7:llakin, mutta silloin täytyy olla kyllä saldoa melkeinpä niin kuin 1690.84, niin sitten voi pelata femmalla 3/7 tällä saldolla. Ei kylläkään vielä pelailla niillä panoksilla. No. Sieltä pärähti. Ihan mukavat aamupelit. Kello on 9.46. 602 €. Joo. Garka on nyt tulessa. Oi. Oisko siellä paikkaa jollekin herkulle, mutta ei tajan riittää. Miksi teit tämän minulle? Miksi teit? Eikö sinä ollut 750 € Paltiarallaan paikka? Mitäs täällä taas tapahtuu? Mitä? 60 sentin Jörgensillä. Ei jumalista. Mitä? Aktuaalista. Siis... Joo. Viimeisiä hiluja oltiin viemässä. Mutta sieltähän ystävämme kolmisilmäinen... En kehtäkäs sanoa, miksi me edes sanoa, mutta yllätti. 40 sentin laukulla 120. Otetaan. Lol. Mitäs täällä taas tapahtuu? Katsokaapa saldoa. Joo. Semmonen pikkunen napero sieltä. Ja sitten vähän lisää vielä, kiitos herkkua. Vähän ostin panosta, niin sieltähän luikahti. Taas mennään. Pinkki viito, kiitos. En uskalla puhua mitään ennen.
tässä on niinku sun paljon tässä on mennyt? Parikymmentä minuuttia. Kolme kertaa karka tullut, joka kerran niinku 300 ääkstä tullut. Mitä täällä tapahtuu taas vaihteeksi? Oi mikä, näittekö? Tuohon kun olisi ollut karkalle lyntätä. Täällä oli X2 ja tässä oli näin paljon pinkkejä. Siihen kun oli johonkin, niin se olisi ollut tällä betillä 3 tonnia. Ai ai ai, karkassa kun olisi ollut tommonen. No, nyt sitten vaelli viilto, kiitos. Hyvä, siihen tullut lisää vaellit vielä. Hyvä, juuri näin. Nyt sinne lisää vaellia, keltaista. Vaelli viilto, thank you. Damn it. Ei tämmöstä. Tuo olisi ollut vaelliviitin, se olisi ollut varma karka. Nyt tää on kyllä vähän nihkeä. Tää oli trolli. Kattokaa vaan. Nyt ei tulossa yhtään voittoa nimittäin. Vielä ainakaan. Nyt on. Karka saatiin, mutta... eihän siellä... Ei toi riitä minnekään. No, 12 pinkkiä sieltä otamme 160. No, 100x karkaan aina 100x. Kyllä otamme vastaan, ehdottomasti ehdottomasti.